kuin Rubens koko ajan, vaikka on imussa takana. Siinä yksi selitys sille, miksi sitä paikkaa ei tunnu niin helposti löytyvän, eli aivan tarpeeksi lähelle. Ei pääse, nyt tulee varinkelmalta mokan. Se oli siinä. Nyt tulee virhe ja Weber tulee sieltä ohi. Ja Batto. Sieltä tulee myöskin Jenson Button samasta ja ovesta. Ja Coulthard. Ja David Coulthard. Ei, ei ehtinyt Ei aivan ehdi siihen väliin, vaan Rubens varinkello putoaa.